Meillä on mätöt. Nyt on kunnon mätöt. Nää on kaikki Amerikasta. Tämmöset sit tuli otettua. Nää on kaikki Amerikasta. Onni on tullut Amerikasta. Se toi meille namuja. Ja tuolla on myös meidän juomat. Noniin. Me aloittaa tällä. Nerds, Gummy Clusters, Very. Tää on kemikaaleja. Redfordi ja kaikkea semmoista. Kyllä, näissä on paljon kemikaaleja. Varsinkin tässä. Tämä sisältää kemikaaleja. Tähän mennään vähän myöhemmin. No niin, nyt lähtee testiin. Lähdetään maistelee. Miltä ne näyttää? No ne on tommosia palloja. Annapa muutama. Voi homma. Näitä ei nyt vois penda kun ne on. Tältä näyttää siis. Tän näköisiä, tämmösiä pikkupalleroita. No, Oikein. maukkaita. Sitten, en mä tiedä kuinka maukkaita. No niin, maistetaan. No niin, nyt lähtee testiin. Maistuu kyllä se kemikaalit silleen. Kyllä tässä maistuu ne kaikki värit ja... No, en mä nyt valita. Tää on aika hyvä, mutta ei oo varmaan kauhean terveellisimmästä päästä. Ai, no jumala. Silleen niinku... Tää koko on vähän pieni. Mutta maku on kyllä on hyvä. Meillä on vielä tämmönen eri makunenkin, mutta se tulee kohta sitten. No niin, Mikä on ratingi? rating on mun puolesta itse asiassa oikeasti aika hyvä. Oh. 4,3/5. Hyvä on. No mulla olisi semmonen 4,7. No niin. Sitten seuraava. No niin, seuraavaksi tulee tämmönen Nerds. Tää on oikeastaan sama niinku äsken, mut vaan eri makunen. Gummy Clusters ja yhtä paljon Joo. kemikaaleja. Mulla myös lähtee S-Marketista astettu Mega Force. Maistellaan molempia. Miten se avataan? Äh. Ei vittu avata saksilla. No kai sen saa käsillä. Niin, tuossa on tämmönen. No niin. Mekisset aina maistuu vähän erilaisille. Tää ei oo nyt ihan paras mekis, tää on semmonen vähän jonnemekis. No niin. Ne on oikeastaan semmosia samanlaisia, mut vaan niinku semmosille sateenkaari-ihmisille. Niin, semmoselle niinku... Semmoselle pekoille. Tai silleen niinku... Mitäs sä nyt sanois niinku... No niin, Semmoselle erilaisille putkimiehille. Ai että. Ota siitä. Otetaanpa muutama. Mulla on yksi iso niissä saat nähdä. Tältä näyttää. Erikseen. Aika samannäköisiä. Eri värinen vaan. Tää on vaan niinku... Mä maistan. Maistuu hieman skitläselle. Mitäs aineita tuolta löytyy? No niin, mennään kattoo. Redfordia ja kaikki näitä väriaineita. No, niinhän niihin kuuluu olla noita. Skitleseille maistuu, mutta ne on vaan vähän isompia. Tää on tämmösiä... Niin, ne on niinku isoja skitläsejä, jotka on niinku pehmeitä. Ne on periaatteessa skitlasia, mutta vähän kirpeitä ja ne on vähän semmosia crunchy. Enemmän tykkäsin noista eri makuisista. Noi toiset, noi very. Eli nää oli vähän parempia. Mä sanoisin näitten rating 3,5/5. Ei ihan 4/5. Mä sanoin 3,2. No niin, mikäs me otetaan seuraavaksi? Mikäs seuraavaksi? Otetaanko vaikka Sour Patch Kids Lemonade Fest? No se on niin. tämmönen pakkaus, tässä on 4 eri makua. Otetaan kaikki makui maistoa. Kyllä, eli tässä on nyt Strawberry Lemonade, Blue Raspberry Lemonade, Lemonade ja sit Cherry Lime Lemonade. No elikkä mikä on niinku lemonade? Joku... Se on niinku joku lemon. Lemoni. Niin. No niin, nyt lähtee testiin. Aipa kaikki makui yksi. No niin, tossa on, Keltainen. Keltainen. tossa on sit se sininen. No niin. Tommonen. Tää on Punainen. varmaan tää Redfordia. Sitten tässä on tämmönen vähän erilainen. On aika varma, että... Eikö ei, on se joku vähän erilainen. Sitten otan mullekin. Kyllä. Sitten lähtee maistoon. Musta tuntuu, että näyttön jälkeen niinku
pökälöt näyttää vähän eri värisille, mutta Sille ei nyt voi valitettavasti mitään. aloitetaan tästä. Tää on niinku lemonade, niin aloitetaan lemonadeista. Oota. Noniin, oot valmis? Nyt lähtee. No helvetti. Tääkö on hyvä. Mun mielestä tää keltainen maistuu ihan kuselle. Mä en nyt oikeesti voi valihella. Mikäs sitten? Oisko tää sininen sitten? Okei. Tän pitäisi olla... Blue niin. Tää on se Blue Raspberry Lemonade. Äsken oli Lemonade, se normaali. Ihan kuselle maistu. Mutta tää... Maailmasta. On tää vähän parempi. No... Normi Sour Patch Kids, mut vaan... Sama kuin tommonen kirpeä. Tommonen kirpeä. No, aina kirpeä, mut sillä. Semmonen normi Blue Raspberry. Otettaisko sitten punainen testi? Okei. Vai tää tämmönen? Tää ihme pinkki. No niin. No taas on vähän erilainen maku. Mitäs nyt sanois? No. Mikä tää nyt oliko? Tää oli nyt se Cherry, eikö strawberry? Strawberry Lemonade. No nää ei kyllä Kyllä tässä joku marja maistuu, mutta ei oo ainakaan mansikka. Tää on jotain kemikaalia tai jotain semmoista. Jos multa kysyy aina mikä maistuu kemikaali. Mutta viimeisenä cherry. Cherry Lime Lemonade lähtee. En tiedä sulle, mulla tuli ilman kirpeä. No. Kyllä tän tällä kertaa vähän maistuu cherryltä. Niin. Mutta luuletko ne lähtee yhtään oikeet cherryä tähän? No ei. Mennäänpä kattoo mitä ne laittaa tähän. Siis nää kaikki on ihan oikeesti Amerikasta, on niin juuri palasia Amerikasta. Contains bioengineered food ingredient. Tässä on jotain biohazard, jotain kemikaaleja, varmaan radioaktiiviset aineet, mut Minkäs sille maha? jep. Mulla on tämmönen Hartwar limonade omena suoraan S-Marketista ja seuraavaksi olisi tämmönen mini Starburst. Oikein maukasta ja varmasti on hyvää. Totta kai. Lähdetään kattoo. Lähtee kattoo mitä on, niin kuin Markku voi sanoa. No joha. Ne on tommosia minineliöitä. Näyttää vähän purkalle, mut nää on tämmösiä oudon makuisia. Nyt meidän pitää erottaa vaan, että mikä vitsi. Eri makuinen. Noniin. Oota, mun pitäis olla. Onks ne niinku kovia karkkeja vai onks ne niinku jotain purkkaa vai mitä tää niinku? Noniin. Aloitetaanko tummimmasta vaan vaaleammasta? Tää on tää tummin tässä näin, eikä Joo, se on noniin. tää. Joo, tää. Eiku. Tää on se tummin. Noniin. Niin, tämmönen. Tää on tämmönen pieni mini Starburst. No ihan hyvin sillä. Mikä on se joku suomalainen se normiversio? Sammakunen. Se joku... En minä muista. Sitten seuraavaksi hieman vaaleampi. Mutta on... Vielä aika tumma. Niinpä. Mä en tiedä makuun. Katsotaan vaan. Mikä se tummin oli? Se tummin oli cherry ja nyt on fruit punch. No niin. Seuraavaksi strawberry ja sit vikana watermelon. No niin. Sitten on vähän vielä No niin. vaaleampi pinkki. Lähtee. Paras tähän mennessä on mun mielestä fruit punch. Niin no. Mutta en tiedä vielä tästä watermelonista. Nyt lähtee watermelon. Joo, no ei tää watermelon paras. Fruit punch voitti mun kesän. Tää jotenkin maistuu joltain jenkkipurkalta. Maistapa nyt tätä sun limonadia. Mä otan vähän mun mökystä. No niin, herppimiscompetition. Eikö oo hyvä? Hyi helvetti. On melkein oksentaa tää. Haluatko maistaa? Tääkö tämän vaihto? Otapa nyt. Vaihtokauppa. No niin. Tuntuu paremmin. No se on mennä. Kyllä se mekis. Tää on Helvetti, toi on suomalaiset kusilitkuu.
Missä toi meikis on varmaan sitä, mikä on Alankomaa? No en mä tiedä. Nyt meillä on tämmönen Swedish Fish. No on jotain tämmösiä kirkkaan punaisia. En tiedä mitä näissä on. Varmaan no, luepa mitä takaa. No niin. Made in Turkey. Vaikka mä ostin nää. Nää on turkkilaisia, mut nää oli Amerikassa, niin mä ostin nää sitten. Täällä on vähän semmoista. Täällä on jotain contains bioengineered food ingredients. Ruotsalaisia kaloja, jotka on tehty Turkissa, joka on ostettu Amerikasta. Siinä on. Noniin, lähdetään avaamaan. Lähtää testiin. Anpa Oho, kirkkaa punaisia. Ne vähän hohtaa, nyt tippuu kuin häntä. Jos tää heittää tonne luontoon, niin varmaan ne varmaan kuollee kun niitä antaa. Noniin. Tämmönen punainen, kirkkaan punainen kala. Kirkkaan punainen oikeesti nää on jotain. Tää ei varmaan tee sydämelle hyvää, mutta nää hohtaa kyllä. Noniin. No johan on. Ihan hyvin. Mikä tää maku niinku on niinku? Mä en oikein maistu mitään. Punainen kala. Ainakin makeinen maistuu, mutta mä en tiedä miltä tää maistuu. No, aika outo. Karkeeta ainakin maistuu. Ja hyvä, jossain niinku karnivaaleissa mä oon syönyt tämmösiä. Tätä makuisia. Sitten tuolla on noit pikkukarkkeja, niistä voi muuttaa. No niin, otetaan tämmönen bonus tähän perään. Tämmönen banaani, tämmönen pieni tämmönen. No niin. Nää on jotain toffeet, mitä mä ostin jostain huvipuistoissa. Niin, nyt lähtee. Maastetaan. Näillä ei oo nimeä, joten näissä on Red Fortiikaan. Näissä ei oo nyt niitä kemikaaleja. Tän varmaan on, mutta ei siinä lukenut mitä kaikkea nää sisältää. Totta kai tää on ihan raiskatun näköinen. Tää on semmoista toffeita, tää on semmonen banaanitoffeja. Mä maistuu kuuselta. Tää kun maistuu yhtään oikealle banaanilla. Kyllä mä sanoin, että tää olisi niinku, jos joku olisi niinku laittanut patterin kusen sekaan ja sekoittanut varpailla. Nyt pitää kyllä ottaa tää lemmenmehu tähän päälle. Sä yrität mä piilottaa tän banaanin maun, kun tää on huusellutus. Oksennettu kusta. Mä en ikinä kyllä. Tää maistuu kuselta, joka olisi tullut jonkun suusta. Niinku et se on tullut jostain mahan kautta. Ei vittu. Mä älä vomittaa tän. Hyi helvetti. Hyö. Ei jatkoa. Se oli joku 1/5. Huonoin tähän mennessä. Huonoin. Joo, mulla on toi ehkä 0,9/5. No niin. Otanko toinen pien vaan otetaanko? Mikäs nyt? No. Oisko nyt Jolly Ranchers? No okei. Tämmönen Siitä Jolly niin. Ranchers. Boom! Tämmönen hard candy. Näistä on kuullut, mutta en oo maistanut ikinä. Tässä on niinku 4 makua: blue raspberry, green apple, cherry. Ei kun tässä onkin Cherry ja... Eikö siis... cherry Grape grape. ja watermelon, kenelle nää on tarkoitettu? Elikkä tässä on niinku Nää on niinku lääkäreitten ruokaa. 5 makua mun mielestä. Nää on tämmösiä kovia karkkeja. Tää on tämmönen aika iso pussi. Vittu, monta kertaa tää feilaa ton heittämään. Ruskataan luontoa sitten. Tuulee niin. Noniin, avaa. No niin, lähtee. Tommonen raju Oisko avaus. Green apple on varmaan hyvä. No niin, otetaan. Onks se niinku oikeesti kovin? On. Mä rikon tän yhden. Ah, fuck. No niin, täällä on tämmönen. Enää saa jo, nää on niin kovin. Noniin, mistä lähtee? Aloitetaanko? Green apple. Kyllä. Noniin, lähdetään unboxaan. Unboxingiin. Nyt tulee kaikki mikromuovit, kun tää on revästi. Pureskelet sen vai ihmeskelet sitä? Maistetaan ensin imeskelemällä ja sitten, jos näissä kestää liikaa, niin mä vaan purestan. Miksi tää ei lähde? Kyllä tää ihan omenalle siis maistuu. Maistuu Green Apple Mad Crocilla. Niin, itse asiassa maistuu. Mutta on vaan semmonen palikka. Tää on niinku Green Apple Mad Croc. Mut tää on niinku vaan... Tää on karkkina. En mä saa näitä edes purtuu. Mulla halkee hammas, jos mennään saan puremaan.
En mä saa näitä purtua. Ai saatana, nyt kyllä lohka sammas. Olipas jo. No ei oikeesti, mutta kyllä se tuntuu siltä. Tai no en minä tiedä lohkas, kun en minä tunne mitään. Joo. No maistuu ihan hyvälle, mutta näitä on vähän pelottava syödä. No siis pitää imeskellä, jos näitä viittii syödä. Meillä on videossa aikaa imeskellä näitä. Ihan hyvin joo. Ainakin toi. No mitäs me nyt jatketaan? No mä riskeeraan mun hampaat, kun mä syön näitä. Pitäisikö meidän aina välissä syödä yksi? Ok. No niin, nää lähtee nyt tauolle, näitä syö väliin. No niin. Otettaisko sitten? Tää on vaarallinen. Tää on vaarallinen. Tässä ne kemikaalit on. Tää on Twizzlers, tää on yksi mun lemppareista. Tää on kyllä aika muovinen. Tää maistuu muovilta ja mansikalta. Tässä on ihan paljon kemikaaleja. Täällä on Red Fortia, pelkkää Red Fortia. Ne on tämmösiä periaatteessa lakritsan tapaisia, mut vaan erilaisia. Nonni. Sitten venytellään. Ne on tämmösiä niinku twisti. Ne on Twizzlersia. Näistäkö sä tykkäät? Tää maistuu ihan kuselle. Tää ei se maistu millekään. Maistuu ihan muoville. Tää on periaatteessa vaan niinku tää on niinku semmonen. Tää on periaatteessa muovia, mitä pystyy syömään, millä ei oo makua. Jos se on vittu kemikaaleja. Muovi, joka ei maistu millekään, jota on vaarallista syödä ja on paljon kemikaaleja. Mä sanon, että mun mielestä tää ei oo pahin, mitä mä oon syönyt tähän asti. Tää ei oo pahin. Mikä on pahin? No se banaani. No joo, no sä oot kyllä oikein. Voidaanko taas tommonen pien? Mut ei enää noot saltosia. No niin, otetaanko tämmöset? Onko tää piis? Varmaan piis. 2 tollaset väriä. Ei nää nyt silleen niin pahoja. Nää vaan maistuu paljon. Niin. Ei oo ainakaan mitään Ainakaan- övermarkeita. Ne ei ainakaan maistu kuselle. Mut ei vaan maistu paljon millekään. No ei nää on mun mielestä pahoja oo, mutta ei tässä oo vaan sitä makua paljon. Tämmönen toffeen tapainen lähtee maistua. Onko minä kyllä raiskaa mun hampaat tästä tehdessä? Nää ei oo niin pahoja. Se on vaarallinen video. Ihan hyvä on sillä. Mä en nyt oikein tiedä mikä tää maku on, mut ainakin makeelle maistuu. Tää on niinku, mä ajattelin, että tää on peach, mutta ei tää kyllä oo peach. Tää mikä onkaan persikka. Mikäköhän tää vois olla? Mun mielestä tää maistuu vähän joltain tikkarilta. Eiköhän mun maisteta nää nyt kaikki. Me vedettiin just kerralla. thumbnail. Mitäs me maistetaan? No koskellut vikaksi. Helvetti. Kunnon munapieru. Hyi saatana, missä sitä? Leikattaa tää sinisen. Noniin, mä otan maistaa tämmöstä sinistä. Onnille ei jäänyt toista sinistä, näitä on vaan yksi. Okei, eli me ei kattaa tämmöstä periaatteessa koiranpaskakarkkia. Tää on tämmönen ruskee tämmöisessä paperissa. Vittu kun tää on työmaa ottaa tää pois, kun tää on tämmönen jumainen. Tämmönen. Siis ihan koiraripulille näyttää. Mä oon tuossa samalla. Myös ruskea. Tätä aika tämmönen pieni para, jos tää on paha. No tää sininen ei oo kyllä mun mielestä hyvä. Hyi vittu! Sä, mistä karnivalista oot ostanut näitä? Mä vaan maistan näitä ruskeita. Mitä se nyt oksiat siellä? Tää on niinku koiran paskaa ja suklaata. Tää maistuu ihan kuselle. Hyi helvetti. Ja siis ne on jotain random karkkeja, mitä mä just. Mut ne on Amerikasta myös. Joo, ei jatkoa. Viimeisen vielä tää valkoinen. Jos otan mustia kohtiin. Toivottavasti se on edes siedettävää. Kun nää muut ei oo ollut. Kuinkahan paljon kemikaaleja mä laitan mun kehoon tän videon aikaa?
Täältä näyttää, tässä on vähän tommosia mustia kohtia. Kaikki nyt lentää täällä. No, nyt kun roskastet valmiiksi. No tää on niinku lakritsin maku. No, mä sanoisin, että tää on niin paha on kyllä muuta. Niin. Tälleen suomalaisen on tottunut näihin rajumpiin makuihin. Joo. Tästä pitää niinku purskella aivan helvetin kauan, että se menee alas. Mäkistä kyyti pois. Milloin me päästään Mr. Beastista ohi tilaissa? Ettekö ilta? Tää ilta. Kuinka sitten sen maahan? Joo, no ei se nyt ollut niin hyvä. Mikäs nyt? Meillä on enää jäljellä 4 asiaa, mitä me voitais maistella. Aloitetaanko pillereistä, toisenlaisista pillereistä, vaan Otetaan se Denssistä? original Mike Nike pilleri original fruits. Mä en nyt tiedä, uskaltaako ne ottaa. Pelkkä amfetamiinia mun mielestä. Niin. Open here. Punssia. Pitäis se on niinku nielasta, että sä saat jotkut efektit, vai pitäisikö purra noin? Joo. Jaha. Mä en oo siis tosiaan ennen nähnyt näitä. Mä en tiedä haluanko mä jatkossakaan. No niin, elikkä. Mistä aloitetaan? Aloitetaan, mitä mä assumaan on huonoin eli keltainen. Niin, koska se on keltainen. Nää on tämmösiä pillereitä. Ai nää on tämmösiä mukavan pehmeä. Nää on niinku jellybeanejä. Mä tykkään Niin, jellybeanejä. No jellybeanit on hyviä. Mä kerran kävin Lidlissä ostaa pelkästään jellybeanejä. Mikäs sitten? Olisiko punainen? Ota. Cherry. No on jotain lääkkeet varmaan. Tossa on kyllä sitä Red Fortia. Siinä on. Se oli muuten kirkkaan punainen. Niin. No ei huono. Ihan No ok. jopa... Ne mitä me maistettiin ihan ensin, ne Nerds, ne joku Bubblegum vai mikä onkaan. Veri. Ne oli varmaan mun lempparit, siis nää tulee toka, nää on hyviä. Mikäs nyt? Ne Jolly Rancherit on hyviä, jos niitä imeskelee, mut kun puree niitä sattuu. Otetaan Meillä ei oo oikein aikaa imeskellä niitä. Olisiko tämmönen sitten? Mikä tuo on? Noin, orange. Orange. No siis aika hyvä. On tämä tasapa maku. Mun mielestä kun maistuu niinku se semmonen soda stream siirappi, mitä sä laitat sinne toista soda stream. Siis vikana ois vihreä vielä. Tää on varmaan lime tai joku oma. Lime. Joo. Tää lime on ihan hyvä. Tää on hyvä. Minkäs tässä seuraavassa paketissa on? Onks tässä 10 makua? Herran alku. Ei jumalauta. Tässä on muuten muntsaamista. Sitten seuraava paketti. Mike Nike Mega Mix. Tää toinen oli Mike Nike Normal. Original Fruits. No tässä on 10 eri makua. 10 eri makua. No niin. Press here. Siitä vaan. Vittu. Niin. Mistä aloitetaan? Tämmöisestä, mä aloitan tästä oranssista vaikka sitten. Onko tässä sama orange? Mä oon vähän pettynyt tässä sama. No ei oo sama. Mikä tää on? Tää on ihan hyvä. Tää maistuu vähän Monster Monarchille. No niin maistuu. Toi oli Paradise Punch. Eiku Mango Delight. Mä en tiedä mitä sä maistuu. Mä maistan tää kirkkaan sinistä. Meillä on eri siniset. Sulla on kuin vaaleansininen, mulla on kirkkaan sininen. Oho. No No, mulla on Caribbean Punch, sulla on Blue Raspberry. Sit lähtee. Nää on hyviä. Jos mä joskus Amerikkaan maistoin näitä molempia. Nää on maukkaat. On kyllä hyviä. Me ei nyt maisteta kaikki makua, kun ne on aika isoaikaisia.
Jep, niitä on tosi paljon. Sitten. Vihreä. Tää on varmaan... Mikähän tää on? Ootappa, niitä oli 2 taas. Varmaan kiivi. Watermelon ja sitten on... Eikö tää on watermelon, tää on tämmönen vähän Ja tummempi. sitten on... Paradise. Eiku... Kiwi banana. No, tää on watermelon. Tää on watermelon. Mut hyvä on. Hakkaus on. Mikähän tää sit on? Mikä? Se on toi. Peach. Beach berry. Beach. Nää on oikein maukkaita ne kaikki. Koska On jellybeanit on maukkaita. Nää on jellybeanejä käytännössä. Tää vaan pillereitä. Ne on jellybeanejä periaatteessa, mut pillerimuotoisia. Viikana mulla on pineapple. Tämmönen. No. Ei edes maistu. No kyllä tää Kyllä tässä maistuu. Kyllä se maistuu se pineapple. Niin maistuu. Kaikki oli hyvin. Sitten tämmönen, mulla on ainakin tämmönen Paradise Punch. Tää on Vuonna varmaan loppu. niinku... Tää on vähän periaatteessa varmaan vähän niinku... Se... Pipeline Punch Monsteri lähtee testiin. No. Tykkäsin. Ihan hyvin oli. Ei ihan hyvin, ne oli oikein maukkaita. Mä en tiedä, mä ehkä tykkäsin noista niinku näistä. Niin ne oli tommosia, no... Mä en edes sano, no mä tykkäsin noista. Mun No, mielestä ne on ihan aika sama. samantasoisia mun mielestä. Mikäs sitten? Sitten meillä olisi tämmöset pastillit. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, nuuska. No Nu- ei nu- oikeesti. Ei nu oikeesti YouTube. Niinpä. Ette poista tätä videoa. Me ei käytetä alaikäisenä nuuskaa eikä päihteitä. Niinpä. Me maistellaan karkkia. Ne on periaatteessa nuuska tämmöiseen kiekkoon laitettu pastille. Kyllä. Joka nimi on Icebreaker Sours. Niin. Ja tässä yhdessä on 3 makua ja tässä toisessa on 1 maku. Aloitetaan tästä, missä on vain 1 maku. Oot sä nyt varmaksi noin? On Raspberry Aha. Lemon Seltzer. Mä en edes tiedä mikä on Seltzer. Mä en edes tiedä. Seltzer on... Onkohan se? No en mä kyllä tiedä. Otetaan tää. Ota se iso opening. Oh. No niin. Tää Eikö onhan nää kaikki sama? Otetaan tosta noin. Appas. No niin. Pureskellaanko mä nää? Näitä on niin paljon. Tämmönen Ei mä... Icebreaker Sparkling Raspberry Seltzer Lemon. Ai tää sparklaa oikeesti. Mä pelästyn. Ui tää oikeesti sparklaa. Mä pelästyn. Tää on silleen niinku... Tässä on hiilihappoja. Tässä Tässä on on hiilihappoa tämmöset pikkuhommat. Miten on saanut hiilihappoja tänne sisään? Tämmösiä. Ihan Mä hyviä. pureskelin nää. Ihan hyvin. No mäkin puren. Näitä on niin paljon. Tän puren, niin ne tulee kyllä. Ne hiilihapot. No niin. Ihan Oota. hyvää, mutta... Jellybeanit oli oikein maukkaita. Ihan hyviä oli. Sitten. Sitten meillä on vähän näitä Icebreaker Sours näitä. Tässä on 3 makua. Näet me on maisteltiin vähän. Watermelon, green apple ja tangerine. Me koulussa näitä vähän syötiinkin. Mine nyt pirseesi ompia. Nyt maistetaan. Tule vaan tähän. Tuu mun kädelle. Varmaan pureskelen nää, kun näitä on 3 makua. Vittu mene helvettiin. Mene perseeseen. Ota, antaa. Jos lentää johonkin kovalle alustalle, niin on vittu. Mene pois! Ota karkki. Älä nyt träppää sinne sisälle, se menee. Mene sinne, mene sinne. Manu helvetti! Ei helvetti! Emergency! Tuli hakea näitä karkkeja. Noniin, tapa. Smäkkää se! No voi Emme uskalla! Emme uskalla! YouTube! Näitä kiusataan! No mä maistan, mikäköhän tää on? Ai mun käsi! En minä uskalla lyödä tota. Saatana eihän Se puree siihen minua. voi lyödä, kun siihen sattuu. Noniin. No mä en tiedä, mä maistan tämmösen, mikäköhän tää on? Tuo on tangerine, se oranssi. Tangerina. Et mene mun mökikseen! Mene pois! Jumalauta. Mä resolttaan taas jo. Mene pois! YouTube, auttakaa. YouTube, meitähän kiusataan nyt pahemman kerran. Mene perseeseen, homo. Häivy! Mikä homo?
No niin, Tuossa oli eka Icebreaker-saus tangerinen. Tää maistuu vähän jollekin orangeille. On ihan hyvä sillä. Ja tykkään. Ai mä osuin siihen. Meitä kiusataan YouTube. Juutalaiset hyökkää. Seuraavaksi. Oota mä korjata. Tää on green apple. Tää on pelkkiä vihreät. Näissä on eri. Tossa lukee sparkle ja nää sparkla ja nää on vähän kirpeet kun tässä on sauras. Noniin, green apple. Green apple on oikein maku. Ne kaikki mun mielestä vähän maistuu samalle. Ne maistuu vähän samalle, mutta niissä on vähän eri makua. Niin se on pieni eri makuero, mutta muuta maistuu aika samalle. Sitten vikana, nyt ei vähän sypytä watermelon. No maistuu semmosen kemikaali watermelonille. Jep. No, oliks tässä nyt kaikki meidän metodit? Taas Paolo. Mitä kaikkea mä siis nyt syötiin? Annapas minä näytän tälle kunnon closer look. Tämmöset kaikki me maasteltiin. Ja näytäpä Onni sun lemppari. Mikä näistä oli sun lemppari? No mä sanoin, että nää kaksi oli varmaan parhaimpia. Kyllä se on. Sitten noi pastillit oli myös hyviä, mutta ne on niinku pastille ne. Ja sit nää on niinku parhaat. Ja sitten no noi oli ihan hyviä, mut niissä ei ollut paljon makua, mut ne ei maistunut pahalle. Noniin, mä annan mun rankingin. Paras oli Nerds. Tämmönen gummikluster. Joku berryhelly. Sitten tokana tulee Mike Megamix. Sitten Mike Normimix. Sitten eikö aina, tää tulee vielä johonkin väliin, mut sinne niin. Sitten ehkä Swedish Fish. Sitten Twister. Sitten nää Icebreakerit. Sitten toi Jolly Ranchers, ne on hyvin, mutta no pitää syödä yksi kerrallaan imeskellä. Joo, ja meillä oli oikein aikaa siihen. Niin, meillä ei ollut aikaa. Mutta huonoin näistä oli mun mielestä paskimmat. kyllä noin vittu irtonaiset paskat. Ja näistä pusseista en tykännyt noista Sour Patch Kidseistä. No niinku, näitä saa Suomessa, näitä Sour Patch Kidsejä, mutta tätä makua ei saa. Tää on niinku joku Lemonade Fest. Niin. Niin mä ostin nää sen takia ja ne oli aika halpoja. On nyt tullut päätökseen ja meidän mukbang nyt loppuu. Oli hyvä ja kiitos Onni kun hait näitä meille sieltä Amerikasta. No, se oli hyvä, että me tuotiin nää, kun näistä sai hyvän video tehtyä. Ja niin ja kun on kemikaali. Varmaan joku myrkytys tulee tästä jälkeenpäin, mutta se on varmaan se 10H siellä vessassa haastaa sen. Niinpä. No niin, no se on moro ja se on moro, tuolta Raja Joosepilta ja nähdään ensi videossa.